Eli, no niin, se on myös moro, ja tosiaan tänään palataan Minecraft-tekkit, singleplayeria, let's playtä, ihan mitä vaan. Ja aloitetaan. Mä oon tosiaan Petsku, käykää katsoa mun toinen kanava, mun pääkanava, se linkki on tuolla kuvauksessa. Sinne tulee teknologiavideoita, tutoriaaleja, vlogeja ja kaikkea kivaa. Ja mä teen tätä tekkittiä tai tämmöstä, koska about kukaan ei tee tämmöstä, ja mä ainakin itse katoin tämmöstä. Ja jos joku haluaa tämmöstä katsoa, niin ei oikeastaan paljon vaihtoehtoja enää, paitsi ne jotkut 4 vuotta vanhat videot. Tästä ne laitan bonusteista päälle, ja aloitus on. Ihan vaan varuiksi tää en tullut luultavasti hirveästi käyttämään. Joo, bonus chest. Joo, koska mä haluan tosi nopeasti päästä niihin koneisiin käsiksi, enkä mä haluu jumittua mihinkään semmoseen niin kuin perus Minecraft vanilla, en mä tiedä, semmoseen. Mä en halua jäädä semmoseen jumiin, joten yritetään päästä suoraan asiaan. Tai siis mun ensimmäinen pelivideo tällä kanavalla, mutta mä en ole todellakaan uusi peleille tai pelivideoiden tekemiselle, että mä oon tehnyt oikeesti tosi pitkään, että mä oon tehnyt joskus 4 vuotta sitten mun ensimmäisen pelivideon, joka saattoi itse asiassa olla Minecraftista, tai sitten se oli semmoisesta pelistä kuin Give Up tai jotain vastaavaa. Okei, mä nyt en saanut kirvestä. Hei, tässä on kiva, että tässä on heti lampaita, niin saadaan sänky. Se asia ei jumittumaan. Eli tosiaan, tää on The New Techit. Eli tää on sama kuin se vanha Techit pääasiassa, mutta tässä on uusi Minecraft. Eli tässä on uudempi Minecraftin päivitys, joten tässä on esim. Hevosia ja tommosta. Mä sanon, että tää itse on melko hyvä paikka rakentaa. Tässä on puita. Ja tässä on tosiaan melko tyhjää aluetta. Ja tässä on vettä, joten tähän saa jonkun farmin pystyyn. Okei. Okei, aloitetaan taas heti. Eli tehdään crafting table siihen. Ja sitten tehdään heti sänky, koska sänky on aika tärkeä. Jotenkin. Mitäs mä nyt asettelis? Toi. Joo. Toon noin. Ja sit mä laitan arkun tohon. Joo. Sit aletaan varmaan hakkaa tuota puuta, niin saadaan tää rakennettua. Eikö siis mä eikä hakkaa vähän kiveä, mä teen tähän tämmösen pienen kaivoksen. Okei, 17 minuuttia jäljellä. Eli mä teen siis näistä tosiaan semmosia 20 minuutin jaksoja aika tarkasti, niin voi ajoittaa silleen, jos katsoo näitä. Ja sieltä löytyy heti eka uusi ore, joka on copper. Siinä kestää kyllä sen verran kauan tällä hakata, joten mä en ole varma, että saaks mä sitä tällä. Mutta joo, no se on ihan kiva, että tätäkin löytyy. Tässä on kyllä semmonen pieni juttu, että koska tässä on nää eri modit ja kaikissa on vähän niinku copper, niin täällä on kai 3 eri copper-orea ja ne kaikki tekee eri jutut, joten pitää olla varuillaan. Tässä on tämmösiä vähän huonoja juttuja, mutta kyllä tää pääasiassa on ihan jees. Täältä näin. Tongitaan vaan. Vielä ei löytynyt mitään hirveän mahtavaa. Mutta nyt me kyllä saatiin tätä kiveä, joten jos jätetään vaikka mainaaminen ensi jaksolle, se on tosi iso osa ja silloin toivottavasti menee koko ensi jakso. Mutta sit voidaan tänään tehdä kaikkea muuta. Itse asiassa mä käytän tätä puuta, koska ei sillä oikein ole väliä. Mä en tykkää tästä oranssista. Tehdään jotain työkaluja nyt, melko perus. Miten tää järjestys menikin? Noin. Sitten tehdään tommonen. Sitten lisää tikkuja ja tuommoinen ja sitten koska mä teen kohta farmin, niin tuommoinen. Sitten järjestellään ne jotenkin järkevästi. Noin. Tää on noinkin messi. Ja sitten lähdetään vaan hakemaan resursseja. Moro zombi. Mitäs sulla?
Noin. Ja mä en ole tosiaan pelannut Minecraftia tai Tekkittiä niin kuin oikeasti pitkään aikaan. Mitäs mä nyt saisin ruokaa? Itseasiassa mä aloitan sille, että mä hommaan vähän siemeniä. Jos mä aloitan vaikka leipäfarmilla, kun mä nyt en oikein keksi muutakaan ratkaisua. Metsästämisestä menee liikaa aikaa. Ja mä en jaksa mitään lehmäfarmia tehdä. Tai siis mulla ei nyt ei niinku ehkä no aikaa, koska mä haluan mahdollisimman nopeasti päästä koneiden maailmaan. Joo, joten musta tuntuu, että se perus vehnäfarmi, silloin on ihan hyvä aloittaa. Eihän tää niinku kaikkea ruokaa mulle tuo, mutta kyllä se tarpeeksi alkuun joksikin aikaa. Tästä vielä otetaan nää vekeä. Noin. Miksi tossa on tommonen, en tiedä, ei oo enää. Ja sitten vaan vedetään kuokalla tälleen. Ja sit, mitä helvetti? Joo, kyllä. Ja sit se, noin oli tarkoitus tehdä. Mut joo, eli ensi jaksossa lähdetään sitten mainailemaan, mutta tänään mä yritän saada nämä perusasiat kuntoon. Eli talon rakentaminen ja tälleen. Talon rakentaminen. Sitten mä yritän saada jotain tapoja, mille, mitä mä saan ruokaa. Ja jotain tämmöistä vastaavaa. Tässä on nyt tää modi, että joistakin puista. Eli näistä vanhemmista puista. Tässä on vähän bugeja ja tätä... Tää ei ole mitenkään täydellinen tää modpack. Ja ui, mennään sinne. Itse asiassa ei mennä vielä sinne. Mä yritän eka saada basin tehtyä ja kaikkea muuta. Nää perusjutut. Tää on aika kiva, niin jos hakkaa tän alimman, niin sitten tää koko puu tuhoutuu, mut sitten alimman rikkomisessa kestää paljon pidempään. No mikä ei periaatteessa haittaa. Mä itse tykkään tästä, koska täällä on ne lehdet kans katoo, joten ei roikkumaan mitään tyhmiä lehtiä sinne. Ja sit saa kans esim. Omenat ja saplingit, jos niitä tulee. Vielä on noin 13 minuuttia jaksoa jäljellä. Joo. Oomme nyt tässä jonkin verran saanut aikaan. Yritin saada nämä kaikki perusjutut tänään kuntoon ja sit voi myöhemmin miettiä muita juttuja. Paljon mä tätä niinku oikein tarvin tätä puuta, koska eikö se ole silleen, että 16 tulee 24? Joten jos mä otan vaikka 32. Eli otetaan vielä yksi puu. Mä sit tullut tosti joskus plänttää nää puut takaisin. Ja mä nyt eka jaksan tää tämmösiä perusjuttuja ainakin vielä, koska sit niistä ei tarvi niin paljon huolehtia ensi kerralla. Okei. Eli birch. Joo, mitäs mä nyt tän tekisin? Okei, tähän tulee nurkka. Mä en tee tästä mun talosta mitenkään hienoa tai isoa vaan. Mä vaan teen toimivan talon. Ainakin tähän alkuun ja mä nyt teen semmosen, että ei tarvi heti muuttaa, mutta en mä nyt mitään arkkitehtuuri masterpiece hommaa tee. Tehdään itse asiassa tupla ove, koska tää nyt meni tälleen. Ei oo mitenkään suunniteltu tai mitään, mutta joo. Tämmönen melko perustalo. Mä nyt en yleensä mieti oikein, että koko ajan miten kaikki arkut menee ja tälleen mä vaan teen jonkun mökin, joka pitää pahat pojut ulkona ja pitää mut sisällä. Et sit toi laittaa noita. Niinpä tietenkin. Okei. Sitten mä teen silleen, että mä laitan. Mut joo, mä oon pelannut Minecraftia melko pitkään, joten mä osaan pelata tätä kyllä. Ja itseasiassa laittakaa kommentti tälle videolle. Mä vastaan kaikkiin kommentteihin, paitsi jos tää video saa joku miljoona nähty kertaa, mikä on niin sairaan epätodennäköistä. Joten mä vastaan kaikkiin kommentteihin. Okei, mitäs mä nyt ton tekisin? Nyt mä tiedän, mä teen näin. Miten voi tehdä silleen, että niinku saa nää kaikki? Tolleen, no kyllä se näinkin menee, mutta joo. 16. Okei, nyt alkaa safka loppua, niin pitää on varmaan pakko käydä metsästää. Ja nää puukin alkaa loppua melko nopeata tahtia.
Joo. Joo, tää näyttää aika rumalta, että mä mietin, jos mä tekisin nää nurkat eri puulla. Ja sitten tota... Okei, mä teet varmaan katon uusiksi kans eri puulla, koska kyllä mä nyt haluan, että tää näyttää siedettävältä. Ei tän tarvii näyttää mitenkään masterpiece-arkkitehtuuri. Jo tuolta, mutta jos se nyt melko hyvältä näyttää, niin mä oon tyytyväinen. Okei, nyt se kyllä näyttää vielä aika urpolta. Että tossa on jotenkin tommonen liian suora, tai tommonen, että siihen pitää saada jotain ulottuvuutta tai jotain. Mut joo, se ei oo ehkä nyt kuitenkaan se pääasiallinen asia. Pääasiallinen asia on se, että mulla on nälkä ja mulla on ruoka. Joten mun on pakko mennä tappamaan. Mä en oo varma mitä. Mutta mä katson mitä tässä on, koska noi ei anna mulle mitään. Joten musta tuntuu, että se on vähän niinku ainoa vaihtoehto. Toki vaikka tuolla on toi minimap, niin mä näen, että täällä päin on tämmöstä niittyä. Onko täällä joku lumibiomi tuolla? Joo. Tuolla on joku lumibiomi tuolla vähän niinku oikealla takaviistossa. Ja sit voi niinku kodin paikantaa. Täällä on vettä. Tulee ehkä just vastaan, no niin. Mutta missä elukat? Okei, nyt alkaa tulla yö, joten... Niin. Alan kävelemään kotiin päin ja jos vaikka nukkuu ja sit jos jotain zombeja löytyy tai jotain. Onko se niinku tuolla päin? Okei, mulla ei niinku mitään hajumista. Noniin, eikö on? Se on. Se vähän bugas tossa minimapissä, niin... Mutta siinähän se on. Siinä on tommonen... Kun on puolikas penis vai mikä toi on tossa? Ei jumma. Ai niin, ovet! Ovi! Joo, se on pakko olla. Mä teen tästä ovien. Tai... Come on! Sit mulla ei riitä oveen. Okei, okay, en mä tee eri pari ovea, mä teen vaan kaksi ovea tästä. Ei kun ne on ihan samoja. Vitsi vaan tyhmää. Mut tässä ei oo tullu vielä sitä päivitystä. Missä ne ovet on erilaisia. Vitsi mä oon urpo. No nyt mulla on yksi ekstra ovi. Kyllä se joskus tulee vielä käyttöön. Okei, okay, eli mulla ei oo niinku mitään safkaa. Ja nyt nukutaan. Ja sitten yön jälkeen... Hommataan safkaa. Ja miksi mä oon täällä? Ai niinku mulla on tämmönen tyhmästi suunniteltu talo. Mun pitää oikeesti niinku saada niinku ruokaa piste paljon nopeesti. Joka on varmaan melko vaikeeta. Tällä hetkellä mulla on yksi ruokapalkki. Ja mä voisin tehdä silleen, että mä laittaisin peacefulille, jolloin mun ei tarvis tästä alkuhommasta hirveesti huolehtia. Mutta mä en oo nössö, joten... Come on! Siinä on creeper, siitä ei saa ruokaa. Ja se haluu tappaa mut. Mikä on huono juttu, koska mä en pysty juosta. Jee, mä sain rotten fleshiä. En edes muistanut tän nimen, mä en oikeesti pelannut Minecraftia niin pitkään aikaa. Mä täällä oli jotain hevosia. Olisko... ollu... Mitä helvet... Ei. Ei. Me pois. Sä oot multa kaiken. Ja sekin. Voi rip... Nyt... Ei. Ei jumala... Nyt tuli kuolema. Puol ruokapalkkia. Come on. Toi on nopeampi kuin minä toi noita. En mä tiedä missä mun koti on. Okei, tiedän, mutta niinku... Siinä. No niin, huh. Pystyy vähän jäädä tänne, eli nyt mulla ei enää ääri. Ääni mulla ei noin heltit rekenaa. Joten mä en pysty niinku mitenkään tapellaan jotain noita vastaan. No mulla on kyllä miakka. Mutta ei oikein mitään muuta. Ja nyt näyttää tosi huonolta. Jos mä itse asiassa... Jos mä olisinkin vähän nössö... Ja laittais täältä peacefully. Ja nyt mä regenaan noita helttiä. Ja...
Okei. Mä nyt laitan vaan mun heltit takas, koska en halua delaa. Tota easy. Tää oli kai äskenkin. Joo. Sitten pitää edelleen etsiä ruokaa. Mä tiedän, että tuolla on mobeja, mutta mä en tiedä, onko siellä ruokaa. Sitten mä oon kokeillut tota suuntaa. Lähdetään tänne metsäsuuntaan. Ja tuolla on jotain lumibiomia. Sitten käydään jossain välissä tutkimaan, mut ei vielä. Huomenna mennään sitten tonne, tai siis ensi kerralla. Se on huominen paikka, mutta okei, puuta mä en välttämättä enää tarvii. No okei, ainahan tarvii puuta, mutta niin kun, en just nyt vaan ruokaa, koska mulla ei ole yhtään ruokaa. Okei, peacefulille mennään, jos syödään nyt vähän, kunnes mä saan ruokaa, koska... Eikä tuu peacefulillakin tää satuttaa. Okei. Nyt niin kun... oikeesti kuolen. Missä kaikki eläimet on? Mä haluan vaan tappaa teidät. Älkää juosko. Hei. Ai niin, mut perkele, näistä ei saa lihaa. Saatta. Ai... perse. Ainoa eläin, mitä tää maailma antaa mulle. Come on. Lampaat. Vittuko, että tässä, tää ei oo niin uusi, että se olisi sitä päivitystä, missä niinku lampaista saa lihaa. Mitä helvet... mitä tää on? Basalt. Ei... okei, en mä pysty ottaa sitä tällä. Hei! Kanaa! Kanoja! Mahtavaa! No niitä on vaan pari, mutta niinku... kuitenkin... no niin, kiitos. Näillä mä selviin ehkä tän 3 minuuttia. Mutta okei, täällä on paljon basalttia. Ja mistä se pääsee kotiin? Okei, tuolla on joku basaltti, tommonen biomi ja jotain laavaa, niin ehkä mä menen tänne suuntaan. Vaikuttaa paremmalta vaihtoehdolta. Sitten mä tulin vähän niinku metsän läpi tänne. Jos mä tulin jostain tuolta. Joo, siellä on metsää. Ehkä se olikin näin. Eikä tuon lampaat, mä tuun joskus vielä tappaa teidät, mutta... saatte elää vielä jonkun aikaa. Okei, pari minuuttia jaksoa jäljellä. Täällä nyt oikein on... okei, mä sain nyt vähän ruokaa. Mä käyn todellakin paistaa nää. Niinku... ei ole niin kuin mitään järkeä olla paisin, mutta tämä on aika iso ongelma, jos mä en tällä kertaa saanut ruokaongelmaa kuntoon, joten mä joudun huolehtia siitä ensi kerralla. Okei, ja mä oon luultavasti eksynyt. Okei, siellä näkyy vähän tuosta niittyä, tai semmoista. Tässä tämmönen mökkyvuori. Joten... joo, se itse asiassa saattaa olla tänne päin. Niin juuri. Hei, siellähän se mökkerö näkyy tossa minimapissa. Toi minimappi on niinku, mä olisin varmaan kuollut ilman sitä. Joo, että toi on aika kiva. Jee, mun ruma mökkerö. Hei, come on, kasvakaa nyt noinkin. Vaikka... no niin, jee, ei perhana mulle uunia. Tehän uuneja. Mä tein itse asiassa enemmän kuin yhden uunin, koska näitä joutuu tehdä, koska uunit on tärkeitä tässä. Ja laitetaan ne tänne maan alle tolleen. Kato, ei tarvii lattia kuin uunit tässä. Ja noi sinne, ja onhan mulla hiiltä, no ei tietenkään. Joten tosta noin. Nyt ne on tulilla. Ja joo. Tääks alkaa olla aika lailla tässä. Mä nyt safkaan tässä vielä. Mä en nyt oikeastaan off-kamera tälle ei tee mitään. Mut joo, toivottavasti tykkäsitte katsoa tätä mun tekkittiä. Ja nähdään ensi kerralla. Ja toivottavasti katsotte sen seuraava jakson seuraavaksi. Ja ei mun muuta, se olisi minun puolesta.
Moro. $360 on the shelf is my wealth. I'm the best at being myself. I can tell you all American dreams, nice things from the shop. But I really think that Asia, but I really think that Asia about to pop. $365 days on the wall.